Terve vaan kaikille. Mä oon Mikko Mäkelä ja Vantaalla varhaiskasvatuksen johtajana. Ja seuraavaksi mä luen teille muutamia itse valitsemiani runoja Lumoudun lukemisesta tapahtumaviikon kunniaksi. Mä oon tähän ottanut vähän erilaisia runoja, vähän iloisempia ja hauskempia ja sitten ehkä pikkusen surumielisempiä tai haikeampia ja on vähän eri mittaisia ja eri tyylisiä, mahdollisimman kattavasti erilaisia omia suosikkirunojani on valinnut teille. Seuraava runo on Marjatta Kurenniemen kirjoittama ja se on nimeltään Oli kerran pikkuinen noitaakka. Oli kerran pikkuinen noitaakka ja noidalla sininen noitavakka. Oli vakassa punainen noitapilli ja pillissä noitasävel villi. Kun noita puhalsi pilliin kerran, satoi karamelleja tonnin verran. Kun noita puhalsi kertaa kaksi, kissa kasvoi taloa suuremmaksi. Kun noita pilliä kolmesti soitti, tuli uni ja kaikki ihmiset voitti. Ja noita pani pillinsä vakkaan, sillä uni tarttui myös noita akkaan.